Täällä ollaan! Ihanaa! Mä oon niin iloinen, että mä oon täällä nyt. Siis mä rakastan tätä paikkaa niin paljon. Siis Ikata on antanut mulle siis uskomattoman paljon. Tää on niin tärkeä paikka mulle. Mulla on ollut aina tosi suuria unelmia, mitä mä oon halunnut lähteä toteuttaa. Ne oli suuria, mutta ne oli tosi kaukaisia. Mutta kun mä tulin tänne, niin mua on vaan tsempattu jahtaamaan niitä unelmia. Ja oikeesti mä opiskelin siis mallirakennusta, pienoismallirakennusta. Ja mulla on ihan alusta asti ollut selkeä mielikuva siitä, että mä haluan työskennellä elokuva-alalla. Mä haluan tehdä rekvisiittaa elokuva-alalle. Mutta tästä alasta ei ole koulua Suomessa. Mä tiesin tämän koulun etukäteen. Mulla oli yksi tuttu käynyt tämän koulun. Ja sitten mä tajusin, että täällä käytetään ihan samoja materiaaleja ja työtekniikoita kuin mitä elokuva-alalla käytetään. Niin sit mä ajattelin, että tää on lähimpänä sitä, mitä mä haluan. Et se oli oikeastaan vain ensimmäinen vuosi, kun mä tein näitä vähän pakollisia juttuja. Ja sen jälkeen mä pääsin tekemään sellaisia projekteja, mitkä oikeasti vei mua eteenpäin siinä, mitä mä halusin saavuttaa. Siis, mä tulin just kotiin. Mä en olisi ikinä voinut kuvitellakaan tuntevani oloa niin kotoisaksi oikeasti Ikaalisissa. Mä muistan, kun mä lähdin tänne opiskelemaan, niin mun ajatus oli, että mä voin mennä sinne kouluun, mutta mä en ikinä muuta Ikaalisia. Että mä en ikinä halua asua missään Turkua pienemmässä kaupungissa. Ja herra jumala, mä taistelin sitä vastaan, että mä en muuten Ikaalisiin muuta. Se oli kuukausi aikaa etsiä kämppää ja muuttaa mun koko elämä pois Turusta. Ja mä yritin etsiä sitä kämppää Tampereelta ja mä ajoin edestakas Turusta Tampereelle, kun mä vaan yritin löytää sitä asuntoa, mutta sitä ei vaan löytynyt, mä en vaan saanut sitä mistään. Mun piti tulla tänne aikuiskoulutustuella ja siinä oli käynyt silleen, että muutama mun työkokemuskuukautta ei voitu laskea hyväksi siihen. Kävi niin, että mä en saanut sitä tukea ja se jäi 3 kuukaudesta kiinni. Sitten mä mietin siinä, mä muistan kun mä olin koulussa, mä vaan istuin meidän taukohuoneessa siellä ja mä mietin, että mitä mä teen nyt. Sitten mun kaveri sillä sekunnilla se laittoi mulle viestiä, että hei, tunneksä ketään, kuka voisi haluta töitä täältä Saariselältä 3 kuukaudeksi? Sitten mä olin silleen, että okei, universumi, mä lähden Saariselällä. Sitten mä keskeytin hetkeksi mun koulun. Sitten mä lähdin Saariselältä hakemaan 3 kuukautta työkokemusta. Ja mitä siellä tapahtui, oli se, että mä tajusin, että mähän rakastan asua pienellä paikkakunnalla. Saariselällä ei ollut mitään, ja mä rakastin sitä. Se rauha, mikä sieltä tuli, sai mut tajumaan, että ei hitto, että kyllähän mun kuuluu muuttaa sinne Ikaalisiin. Sitten mä tulin takas Saariselältä ja löysin ihanan kämpän Ikaalisista ja asuin täällä 2 vuotta. Sen mä oon kyllä ymmärtänyt, että jos jotain asiaa kohtaan on tosi vahva ajatus, että sä oot silleen, että mä en todellakaan halua jotain, niin luultavasti just siellä on jotain, mihin sun pitäisi mennä. Tai jotain, mitä sun pitäisi katsoa. Et se on usein niin, että jos se asia on täysin neutraali, että jos sillä ei ole mitään merkitystä, että mullakin olisi voinut olla semmoinen, että no, että kyllä mä voisin asua Ikaalisissa, mutta ei se ole mun juttu, että mä haluan olla niin kuin lähempää jotain, missä on paljon tekemistä vaikka. Niin se olisi ollut fine, mutta kun mun ajatus oli se, että mä en ikinä halua tulla näin pieneen paikkaan, niin kyllähän siellä, mikä sitä ajoa oli, siis pelko siitä, että jotenkin, että sit mä oon niin eristyksissä kaikesta ja sit mä jotenkin kohtaan mun pelot ja ahdistukset ja näin, että mä en ikinä vois kuvitellakaan olevani paikassa, missä ei ole koko ajan hirveä hälinä ympärillä. Mutta mitä tapahtuikin oli, että mun suurin vapaus löytyi täältä. Mä en ole myöskään ikinä juossut yhtä paljon kuin Ikaalisissa. Mä rakastan näitä Kiviniemen luontopolkuja, mitä täällä on. Täällä on ihanaa, tää on täynnä tällaista juurakkoa ja järven vieressä. Noin vai?
Nyt ei näy noita maisemia, kun täällä on vähän sateinen ja sumuinen päivä, mutta maisemat on ihan mintis. Ja minkä takia mä juoksin niin paljon oli se, että mä halusin päivittäin päästä näkemään näitä maisemia. Mut sit kun täällä on niin monta ihanaa spottia, ja mun teki aina mieli nähdä ne kaikki spotit, mut mulla ei vaan ollut aikaa kävellä niin paljon, kun se olisi kestänyt tunteja. Niin sitten oli helpompi vaan, että mä käyn juoksemassa tälleenkin, ja sit mä näen nää kaikki paikat. Siis voiko mä voisin vaan näyttää, millaista täällä on silloin, kun on aurinkoinen ja kaunis kirkas päivä. Vaikka tässäkin kyllä, kun on sateinen ja vähän harmaa päivä, niin tässä on jotain ihanaa mystisyyttä, mitä mä rakastan. Täällä on jotenkin niin turvallinen olo aina. Että vaikka täällä ei ole paljon ihmisiä, niin ei jotenkin ikinä mulla ole ollut yksinäinen olo, vaikka mä oon saattanut olla yksin. Ja täällä on jotenkin kaikki ihmiset, ketä täällä on tosi lämminhenkisiä. Ja täällä on vaan niin puhdasta ja tää kaikki on niin hyvin hoidettua ja kaunista, tää alue täällä. Ikaalinen toi mulle aivan uskomatonta siis arvostusta elämää kohtaan ihan oikeasti. Mä tajusin sen, miten paljon merkitystä sillä on, millaisessa paikassa sä asut. Et jos sä asut kauniissa paikassa luonnon äärellä, veden äärellä vielä, niin vitsi se parantaa kyllä mielenterveyttä niin paljon. Siis tää kävelyreitti. Tää oli mun jokapäiväinen kävelyreitti. Kuinka kaunista voi olla? Ihan mieletöntä. Tuolla on Ikaalisten uimaranta. Siis auringonlaskut tässä paikassa on jotain ihan uskomatonta. Mä niin toivoin, että nyt kun tuun tänne, että mä olisin nähnyt sen elokuun auringonlaskun täällä. Valitettavasti nyt on kyllä niin pilvestä, että tänään se ei onnistu. Mutta tässä vähän kuvia, miltä se näyttää parhaimmillaan. Ai että. Mä lähdin äsken Ikaalisista ja Ikatalta ja siis mä en voisi olla kiitollisempi kuin mitä mä tällä hetkellä oon. Ikaalinen ja Ikata antoi mulle niin paljon. Siis mä suosittelen niin täydestä sydämestäni, että jos sua kiinnostaa luovat alat, niin me opiskele Ikatalle. Mua tsempattiin ja autettiin siellä niin paljon. Kaikki mun unelmat, mitä mulla oli, niin mua autettiin saavuttaa ne. Mua äsken pyydettiin puhua sellaisessa KV-tutor-infossa, mikä siellä pidettiin, vähän omista kokemuksista, mitä on ollut siellä. Mä olin tosi aktiivinen niin kuin koulun toiminnassa, että mä olin mukana KV-tutorina ja tietysti missään aina mun naama oli kaikkialla. Ja mä kerroin näistä kokemuksista siellä ja sain mut tajua, että vitsi, että mä sain niin paljon irti tuossa koulusta, niin paljon muutakin kuin vaan sen, että mä opin tekemään näitä taidealan juttuja. Vaan mä niin kuin löysin itsestäni sen puolen, että mä haluan myös auttaa ihmisiä, mä haluan jakaa tätä tietoa, mä haluan antaa takas tätä, mitä kaikkea niin paljon mä oon saanut. Ja mä tajusin, että mä rakastan myös olla ihmisten edessä ja oikeasti auttaa, motivoida, inspiroida jollain tavalla. Ja mä en olisi ikinä löytänyt tätä puolta itsestäni, ellei mä olisi ollut Ikatalla ja päässyt osallistumaan tähän kaikkeen toimintaan, mitä siellä oli. Mun luovuus pääsi täysin siis valloilleen Ikatalla. Ja tämän myötä, että mä olin mukana kaikessa tässä toiminnassa, mä tutustuin tosi laajasti eri aloihin siellä. Ja mä pääsin toteuttamaan erilaisia projekteja yhteistyössä näiden eri alojen kanssa. Mä pääsin tekemään pronssivaluprojektin metallipuolen kanssa ja se oli ihan mahtavaa. Ja tuli siis olo, että mä halusin opiskella siis metallialaa seuraavaksi. Mä olisin varmaan jäänyt siis oikeesti Ikaalisiin siis niin kuin opiskelijaksi loppuelämäkseni, jos se olisi mahdollista, koska ne alat on niin inspiroivia. Ja mä pääsin tekemään projekteja myös tekstiilipuolelle. Mä pääsin tekemään sellaista miniatyyriryijyä Hämeenlinnaa. Ja 3D-puolella mä tein vaikka mitä. Ja kaikki opettajat vaan niin aidosti, oikeasti haluaa kaikkien parasta ja haluaa auttaa ja opettaa aidosti. Se tulee heistä oikeasti se, että he haluaa vaan, että sä loistat
ja että sä oikeasti pääset tekemään sitä, mitä sä rakastat. Ja siis nämä alat on niin intohimoaloja muutenkin, että sä meet oikeasti toteuttaa itseäsi. Jos sulla on tämmönen palo sun sisällä ja sä haluat mennä, mutta se ehkä jännittää vähän, että no miten sitten, onko työllisyysmahdollisuuksia. Vaikka mun ala mallinrakennus, niin voi nostaa ajatuksia, että miten mä sit voisin oikeasti tehdä sitä työkseni. Mutta kyllä ne asiat selvii. Jos sä toteutat itseäsi sitä, mitä sun kuuluu tehdä, niin nämä kaikki asiat ratkee kyllä. Jos sä uskallat tehdä sen työn ja sä uskallat oikeasti mennä näitä asioita kohti ja kohtaa sun pelot, niin uskomattomia asioita tulee tapahtumaan. Ja se tuki, minkä mä sain kaikilta, kaikkeen. Mun henkilökohtaisessa elämässä tapahtui paljon raskaita asioita silloin sillä aikana, kun mä opiskelin Ikaalisissa. Mun isoveli kuoli ja se aika oli muutenkin, se oli korona-aikaa. Ja paljon vaan tapahtui mun elämässä. Ja se tuki ja apu, mitä mä sain sieltä, oli niin uskomatonta. Nämä kaikki asiat meni niin paljon vaan niin sen pelkän opiskelun niin yli. Ja ei se ollut vaan sitä, että opiskellaan nyt jotain hienoja tekniikoita. Vaan kun kaikki ihmiset tuolla niin aidosti oikeasti rakastaa sitä asiaa, mitä tekee ja haluaa opettaa ja nauttii siitä, että jos on joku ihminen, joka haluaa oppia, niin he haluaa auttaa tässä ja haluaa oikeasti välittää opiskelijoista siellä. Mä sain apua kaikkeen, mihin mä tarvitsin heti. Tukea kaikkeen. Kaikki asiat järjestyi. Ja se, miten pääsee vaihtoon, siis nämä kaikki asiat vaan järjestyy ja näissä autetaan. Ja se on ihan mahtavaa ja toi koulu on niin spesiaali. Nyt varsinkin kun mä oon kuullut muilta ihmisiltä kokemuksia monista muista kouluista ja muista maista ja näin, niin oikeasti tämä mitä Ikatalla on tosi spessua. Sitä ei oo monessa. Ja tämä miten pääsee oikeasti tutustumaan näihin muihinkin aloihin. Siis mä ihan oikeasti, jos olisi mahdollista, mä kävisin nuo kaikki alat. Ihan mahtavaa. Ja mä haluan sen sanoa vielä, että kukaan ei ole siis pyytänyt mua tekemään tätä videoa. Kukaan ei ole sponsoroinut mua tai mitään. Vaan tää kaikki tulee ihan puhtaasti vaan oikeasti sielusta saakka. Mä oon vaan niin syvästi kiitollinen tälle kaikelle. Että jos vaan jollain tapaa pystyy antaa takas. Ja pystyy jotenkin ehkä inspiroimaan ihmisiä lähtemään tonne kouluun. Jos on pienikin semmonen halu, että mua ehkä kiinnostaisi se. Käy tutustumassa, käy koittamassa. Sitä ei tiedäkään, mitä sieltä voi aueta. Se voi olla, että se ala ei olekaan se, mikä on sun koko loppuelämän ura. Vaan sitä kautta voi aueta jotain ihan uutta, mitä sä et olisi edes tiennyt, että sä voisit tehdä. Et jos on palo johonkin asiaan ja haluaa tehdä sitä, niin siinä on joku syy. Mene sinne ja tsekkaa se. Siis mä toivon niin vaan kaikkea hyvää Ikatalle. Ja mä toivon, että sä, jos sua kiinnostaa Ikata, sä meet sinne. Otat yhteyttä opettajiin, koska siellä voi sitä paitsi aloittaa ihan koska vaan koulu. Ei tarvitse edes aloittaa lukukauden alussa. Opettajalle vaan sähköpostiin ja sinne tutustuu. Ai että, tulet nauttimaan. Kiitos, kun sä katsoit tämän videon. Ja mä toivon, että tää jotenkin ehkä innosti sua tutustumaan paremmin Ikataan ja Ikaalisiin. Ja mä toivon, että sä pääset toteuttaa sun unelmaa myös. Koska vitsi se on tärkeää, että jokainen ihminen tässä maailmassa vaan toteuttaisi itseään aidosti, oikeasti. Kiitos.